Mitä mieltä olet? Pitäisikö moniavioisuus laillistaa? Se on kyllä aika jännä kysymys. Tietenkin se, että eihän se nyt laitonta ole. Totta kai ihmiset voi mennä taloon ja tehdä mitä kaikkea hauskaa siellä keskenään useammankin seurassa. Mutta kysymys on varmaankin se, että pitäisikö valtion antaa samanlainen asema ihmisille kuin avioliitossa oleville, mutta että niitä on monta, vaikka 3 tai 4 tai 5 tai 6 tai muuta. En tiedä sitten ihan mitä se olisi käytännössä. Mutta tässähän on hyvä muistaa se, kuten taas kerran tasa-arvoisessa avioliittolaissakin, eli jos valtioissa päätetään, että okei, me annetaan tämä, eli annetaan se asema, mikä on avioliitossakin olevilla, myös miehelle ja miehelle tai naiselle ja naiselle ja niin edespäin, niin edespäin, niin kirkonhan ei tarvitse tätä siunata. Eli sama asia on tässä moniavioisuudessa. Eli kirkon ei ole pakko tehdä mitään, kirkon ei ole pakko olla missään tekemisessä tämän asian kanssa. Mutta se vaan tarkoittaa, että sitten voidaan toteuttaa vaikkakin siviilivihkiminen ja antaa sitten tämä asema. Moniavioisuuden määrä on sitten myös se toinen, että Suomessa tätä on jonkun verran tutkittu ja näitä on tyyliin muutama prosentti, jotka menisi tähän kategoriaan tai jollakin tavalla joskus ollut tällaisessa toiminnassa, eli jonkunnäköisessä polyamorisessa liitossa. Mutta se yleisin juttu tässä on se, että pitääkö valtion olla jonkunnäköinen moraalipoliisi. Eli me vaan katsotaan, että valtiossa on joku tietty moraali, mitä pitää noudattaa ja näin on. Vai pitäisikö se olla ehkä meidän ihmisten itse päätettävissä, eikä valtion esille tuomaa. Joten silloin olisi vaan tämmöinen asia, että okei, jos olet moniavioinen, haluat tällaiseen, niin sitten teet näin ja menet naimisiin useamman henkilön kanssa. Käytännön ongelmia siinä totta kai voi olla, jos kyseessä on vaikkapa lapsia, niin voi tulla vähän vaikeuksia sitten siinä, että miten se vanhemmuus määritetään. Mutta mä sanoisin, että se ei ole ehkä nyt se kaikista isoin tekijä kyseisessä hommassa, koska muistetaan nyt kuitenkin sekin, että tällä hetkellä on jo lapsia moniavioisissa liitoissa, mutta he eivät vain ikään kuin ole sitten virallisesti lasten vanhempia, mutta ovat kuitenkin käytännössä niiden lasten vanhempia. Et mä en näe mitenkään, että miten tämä toisi lisää ongelmia tähän asiaan. Ja edelleenkin se, että moniavioisuus olisi mahdollista, ei tarkoita, että valtio ikään kuin sanoo, että tämä on nyt moraalisesti oikein, näin pitäisi olla. Se vaan tarkoittaa sitä, että valtio ei toimi moraalipoliisina ja ei toimi ikään kuin räsäsenä siellä. Ja ei mulla oikeastaan nyt muuta. Mä voisin mennä orgioihin. Terve. Pitäisikö moniavioisuus laillistaa? Ei mun mielestä. Ei tarvi. Terve. Pitäisikö moniavioisuus laillistaa? Ei tämän laillistaa tarvi. Onko sillä jotain perusteita sillä? Mitä se? Se on jokaisen oma asia. No mikäs nyt? Pitäisikö se sitten olla mahdollista, että joku, jotka haluaa mennä yhdessä naimisiin, niin saisi mennä? Että siis useampi kuin 2 henkilöä voisi mennä naimisiin? En mä ole tuommoista ajattelua. Jossain kulttuurissa se on ihan jees. Miksei se voisi olla jossain muuallakin? Ei kommenttia. Pitäisi. Onko sulla perusteita? No ei mulla nyt oo. Ei ihan. What? I don't... Should it be allowed for more than 2 people to get married? No. No ei todellakaan. Pitäisikö moniavioisuus laillistaa? Eli että useampi kuin 2 ihmistä saisi mennä naimisiin? Ehdottomasti ei. Sillä jotain syytä sillä? No ei enää mitään syytä, koska tämmöinen voisi olla perinne ja perhe perustuu ja tämmöinen yhteiskunta perustuu suuret osin, niin näin toimii. Eli onko avioliitto siis miehen ja naisen välinen asia? Ei välttämättä. Mutta moniavioisuus ei ainakaan ole? No, missään tapauksessa ei monia ole, kyllä. Mitä sitten koetko, että tämä aiheuttaisi jonkunnäköisiä sitten ongelmia erityisesti, koska kyllähän ihmiset kuitenkin voi olla keskenään useampi suhteessa? No. Se on sen, kun on vain suhteessa, mutta tämä avioliitto, nyt puhuttiin avioliitosta nimenomaan. Mikä sitten on siis siinä, että ne ei voi mennä avioliittoon keskenään? No siinä on, voisi olla monet asiat, esimerkiksi vaikka perintöriidat, jos ei mitään muuta, ja sen penikat. En mä tiedä. No kyllä mun mielestä. Joo. Ei minun mielestä. Onko sillä jotain syytä sillä?
No sanotaan, että kristillinen kasvatus ja uskon siihen. Mitä sitten koet sen, että kuitenkin he ovat täällä hetkellä, voivat ihan olla keskenään suhteessa ja muuta, että pitäisikö valtion olla se taho, joka määrittää, että voiko sen naimisiin vai ei? No, minun mielestäni valtiokaan ei voi kaikkia määritellä, mitä ihmiset tekee keskenään, mutta sanotaan näin, että jos mie en usko siihen, että niin taitaa tähän moniavioisuuteen, niin eihän se tarkoita, että ihmiset voisivat tehdä sitä. Sehän tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi maistraatti voi sallia sen naimisiin menon, mutta kirkonhan ei tarvitse siunata sitä. Näin on. Voisiko tämä sitten olla mahdollista, että se olisi sun mielestä voisi olla sallittu, että maistraatissa voisi kuitenkin tehdä tämmöisen siviilivihkimisen, mutta sitten kirkko ei vaan siunaa sitä? No, se on vaan minun näkemys, että en niin kuin näe sitä niin kuin millään tapaa tarpeellisena, että se on niin kuin moniavioisuus, että se on paha mennä sanoa, mitä siihen niin kuin sen tiukempaa on, mutta että näin se menee mun mielestä, että kirkolla on omat säännöt, valtiolla on omat säännöt ja ihmisillä on omat säännöt, mutta tiedätkö, että yhteiskunnassa pitää mennä yhteiskunnan säännöillä. Pistit pahaa, mun mielestä ei. En mä tiedä, mä en nyt jaksa puhua.